Kettu te sopaa! Siinä oli erittäin huono imitaatio eräästä Arnoldin kuuluisesta lainista. Ja mun nimi on tosiaan Anto Jirot, ja mä asun vaakuna kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja me puhutaan tänään semmoista asiasta kuin Arnoldin kutonen tai Arnold Scolded Six. Ja tähän idean tähän videoon sain yhdeltä mun tilaajalta nimeltään Sauhut. Ja itse asiassa vastasinkin jo lyhyesti tähän kysymykseen. Mutta musta tuntui siltä, että tää on erinomainen videoidea myös, että mä päätin tehdä tästä myös videoon. Eli mun ensimmäinen ohjelma-arvostelu tällä channelilla ikinä. Ja mikä olisikaan parempi tapa olla tässä, kun tällä Arnoldin kutosella. Tällä on niin kova nostalgia arvo mullekin, koska mä oon tätä joskus vuosia sitten noudattanut tunnollisesti. Ja useimman kerran on myös tätä tehty, ja joka kerta on tullut silloin alkuvuosina, niin ihan hyviä gainsseja niin sanotusti. Eli me voidaan alkaa eka käymään niin käydään tämä ohjelma aika läpi, että me tietää mistä mä puhun. Eli ohjelma on 3 kertaa viikossa suoritettava koko kropan treeni, ja kaikki treenit on samanlaisia. Eli tässä ei ole mitään variaatioja, ei ole mitään ABC-treeniä tai AB-treeniä, missä me vaihdettaisiin vuorokerroin niin liikkeitä. Ei, vaan me tehdään aina joka kerta sama. Ja me aloitetaan tämä treeni silleen tietenkin millä muullakaan kuin takakyykyllä. Ensimmäinen liike on takakyykky. Ja takakyykyssä me tehdään 4 kertaa 10 toistoa. 2 minuutin palautuksella. Ja tää on, varsinkin jos sun työskentelykyky ei ole hyvä, niin tää on aika brutaalia. Jos sä pidät sen 2 minuutin tauon, niin sitten eri toteen. Ja suosittelikin pitämään tämän tyylissä ohjelmassa, koska jos sä lepäät aina niin paljon kuin sä haluat, niin se painojen määrä rupeaa sitten vähän karkaamaan. Ja sit kun sä teet 3 kertaa viikossa kuitenkin kyykkyä, niin siitä tulee erittäin brutaalia. Niin se 2 minuutin palautustauko, niin se pitää vähän niin kuin hallussa niitä painoja siinä, kun sä kuitenkin kyykkäät 3 kertaa viikossa. Ja ei siinä sen kummempi. 4 kertaa 10, kun sä oot täyteen, kun sä oot kaikissa sarjoissa kaikki toistot täyteen, niin sä lisät painoa siihen. Ohjelmassa tarvitaan neuvoa lisäämään 5 kiloa painoa, mutta mä suosittelen ehdottomasti, kun sä kyykkäät 3 kertaa viikossa, niin lisää mun 2,5 kiloa siihen lisää. Hyvä. Ja sit kun sä oot kyykyssä valmis, niin sä menet tekemään penkkipunnerusta. Ja penkkipunneruksessa me tehdään 3 sarjaa, 10 toistoa. Taas samalla periaatteella, kun me saadaan kaikki 10 toistoa tehtyä 3 sarjassa, niin me lisätään sen painoa. 2,5 kiloa on tähänkin hyvä, etenkin yläkropan liikkeessä, missä progressio on yleensä hitaampaa. Levätään myöskin 2 minuuttia siitä. Penkkipunneruksen jälkeen siirrytään tekemään leuanvetoja. Leuanvetoja niin voi tehdä niin, mun mielestä voi tehdä niin myötä tai vastaanottelua, mutta tämän tyylissä ohjelmassa tekee ehdottomasti vastaanottelua, koska me saadaan sitten enemmän lihaksia sen mukaan. Eli tehdään 3 sarjaa ja maksimitoistot. Ja eli tehdään käytössä niin monta kuin toistoa kuin saadaan. Ja sitten jos niin toistot rupeaa mennä sinne 12 yläpuolelle niin kuin kaikissa 3 sarjassa, niin sitten on ihan perusteltu, että sä rupeat käyttämään lisäpainoa sitten mukana siinä. Sitten päästäänkin tuohon seuraavaan liikkeeseen, mikä on siis pystypunnerusvariaatio. Ja se on, kyseessä on niskatakaan punnerus. Tämä on oikeastaan aika fiksu valinta mun mielestä tähän ohjelmaan sen kannalta, että kun me ollaan tehty kuitenkin penkkipunnerus, missä meidän anteriori, eli olkapäiden etulokko on tehnyt aika kovasti jo töitä, niin me saadaan tuolla niskatakaan variaatio, niin me saadaan vähemmän tuota keskilokkoa sieltä mukaan. Totta kai kaikki pystypunnerus aina ottaa tuonne etulokkoon niin kuin myöskin. Mutta ehdottomasti jos olkapäiden liikkuvuus ei ole tai ryhti on niinku siinä sitä parasta, niin mä en suosittele tekemään niskatakapunnerusta, koska se on aika brutaali liike sitten. Totta kai jokaisen pitäisi pystyä tekemään niskatakapunnerusta, että jos sun liikkuvuus ei riitä siihen, niin sun kannattaa työstää itse siihen, mutta ei missään nimessä kannata huonon liikkuvuuden ruveta tekemään niskatakapunnerusta. Nimimerkillä kokemusta on, nimimerkillä olkapää sijoiltaan on. Joskus tyhmänä nuorena. Eli sitten voi tehdä käsipainolla tai sitten voi tehdä ihan edestä pystypunnerusta, jos tuntuu, että se liikkuvuus ei ole parasta luokkaa. Sitten päästäänkin seuraavaksi Arnoldin lempiliikkeeseen, eli puhutaan hauiskäännöistä. 3 kertaa 10. Ja tuossa edellä mainitussa liikkeessä on siis 2 minuuttia palautus, mutta sitten tässä 3 kertaa 10 hauiskääntö ja palautusaika on 90 sekuntia, eli 1,5 minuuttia. Ja Arnoldihan tykkäsi treenata käsiä kovaa. Ja yksi hänen lempiliikkeitään oli siittihauiskääntö. Ja moni ajattelee,
ajattelee, että ei vittu näyttää tyhmältä, kun joku tekee tsiittihautsia, mutta jos ette ole ikinä kokeillut tekemään niin sanotusti tsiittihautsia oikealla tekniikalla, eli autetaan vähän siinä liikkeen vaikeammassa kohdassa, mutta sitten aina hallita alas, eli se jännitys pysyy kukaan siellä hautsissa, niin kyseessä on ihan eri liike kuin semmoinen, missä yritetään vaan saada se paino tuonne ylös mahdollisimman pienellä hautsaktivaatiolla, mahdollisimman suurella alasella aktivaatiolla. Niin kehorakennustekniikasta ja rautarunnaustekniikassa niin sanotusti on hyvin hyvin suuri ero tässäkin asiassa. Eli ei siinä sen kummempi hauiskäätöä, 3x10. Ja sitten kun saadaan kaikki toistot ja sarjat suoritettu, niin lisätään painoa sitten siihen. Se mitä sä haluat tehdä ne hauiskot on vähän niin kuin up to you. Ja sitten viidentenä eli kuudentena liikkeenä, koska kyse on 3x6, tässä tehdään 6 liikettä, on sitten istuman nousu. Eli käytännössä niin tehdään vatsarutistuksia haluamalla tavalla ja tehdään niitä 3 tai 4 sarjaa, tehdään niin paljon toistoja kun tulee. Sanotaanko tässäkin vaiheessa, jos on päivänä 15 tai enemmän toistoa, niin sitten on ihan hyvä niin keksiä siihen vähän niin painoa siihen lisää sitten, haastetta siihen lisää. Jes, eli liikkeet oli tosiaan takakyykky, penkkipunnerus, niskan takapunnerus, leuaveto, hauiskääntö ja istumaan nousu. Eli siinä on se Arnoldin 3x6. Ja tuossa mä kerroin aluksi jo, miten ne suoritetaan liikkeet. Ja nyt niin päästään siihen vähän arvostelupuoleen. Eli mitkä on mun mielestä niitä hyviä asioita, mitä Arnoldin kultaisessa kutossa on. Ja ehdottomasti mikä ensimmäisenä tulee mun mieleen. Kuten monetkin mun kanavaa pidempään ja vähemmänkin aikaa seurannut tietää, mä oon ehdottomasti niin frekuenssin puolella, eli treenitiheyden puolella. Sen takia mä itsekin treenaan yksijakoisella ohjelmalla ja suosittelen niitä melkein jokaiselle. On se, että kun me tehdään, treenataan usein, etenkin naturaalilla harjoittelijoilla on erittäin tärkeää, että me saadaan proteiinisynteesiä stimuloitua. Aloittelevalla harjoittelijalla proteiinisynteesi voi pysyä jopa 3 vuorokautta kohdalla, mutta sitten kun se treeniura niin pitenee ja pitenee ja pitenee, se voi jopa mennä sinne 8 tai 6 tuntiinkin, mitä se pysyy enää kohdalla. Eli tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että milloin meidän lihakset on vastaanottavia sille proteiinille ja milloin se oikeasti kasvattaa sitä poikkipinta-alaa tehokkaasti. Se on yksi isommista tekijöistä, totta kai on muitakin kasvotekijöitä, mutta puhutaan nyt sitä proteiinisynteestä. Ja Arnoldin kultaisessa kutossa tosiaan stimuloit käytännössä sen jokaisen lihaksen kropasta läpi 3 kertaa viikossa, joka on siis erittäin hyvä tiheys naturaalille. Ja se oli ensimmäinen hyvä puoli tästä. Ja sitten päästäänkin toiseen hyvään puoleen Arnoldin kultaisessa kutossa, että me pääsääntöisesti keskitytään isoihin moninivel liikkeisiin. Ja tätä mä en voi painottaa liikaa, etenkin kun tehdään yksi sellaista ohjelmaa. Eli me ei voida tehdä niitä kaikkia hilavitkutusliikkeitä. Me ei voida tehdä joka treenissä meidän olkapäät, ojentajat, hauist, pohkeet, pakarat, takareet, etureidet, patsalihaksen sivuosat ja kaikki tämmöiset kyljet, quadratus, lumborummit. Trapsit, kaikki me oltaisiin ikuisesti siellä salilla, vaan meidän pitää tehdä isoa moninivel liikkeitä, mitkä stimuloivat mahdollisimman monta lihasta kerralla ja sitten ehkä niin erittäviä liikkeitä niille huonosti hermottuneille ja kehittyneille lihaksille. Tai sitten jakaa niin kuin viikolla tekee A-treenissä vaikka hauikset, B-treenissä ja pohkeet, jne. Mutta ei mennä siihen nyt liikaa. Eli iso moninivel liikkeet yksijakosuorilla pitää aina olla pääliikkeenä. Yes. Ja sitten kolmas asia, mikä tässä on toteutettu hyvin, on, koska kuitenkin on aloittelijoille suunnattu ohjelma, niin keskitytään siihen progressioon ja keskitytään nimenomaan siihen progressioon lisäämällä sitä painoa siihen tankoon. Eli sitä 3 kertaa viikossa kyykkyyn esimerkiksi painoa, jos se vaan onnistuu. Eli tässä on niin käännössä, joka kerta kun saat sen tavoitesarjaa ja toistomäärä suoritettua, niin sä lisät sen 2,5-5 kiloa lisää painoa. Kyykkyyn sä voit lisää 5 kiloa ja yläkropaliikkeeseen 2,5 kiloa. Mä suosittelen ehdottomasti lisäämään kyykkyynkin vaan se 2,5 kiloa, koska 2,5 kiloakin viikossa, 3 treeniä viikossa saat lisätty, niin se on 7,5 kiloa lisää sarjapainoihin kyykyssä. Niin keskitytään sitten lypsämään niitä gainsejä sieltä, kun me voidaan vielä saada niitä. Sanomattakin selvää, että kokeneemmille pidemmän aikaa treenanneille tämä voi olla vähän liian brutaali ohjelma. Ja jos sitä haluaa tehdä, oli sitten aloittelija tai kokeneempi treenaa, ja se vaatii aika paljon ruokakodeeseen, että sä palaudut tämmöisestä. Mut siinä oli aika lailla ne hyvät puolet tässä näin. Sitten päästäänkin noin mitä kritiikkiä mulla on tälle ohjelmalle. Ja ensimmäisenä mulla tulee mieleen, että on aika yläkroppapainotteinen. Eli me tehdään vaan yksi liike meidän jaloille. Kuitenkin 50% on
suurin piirtein 50% meidän lihaksesta on täällä meidän vyötärön alapuolella. Meidän jalat on isot, meidän jalat jalossa on niin isot lihakset, meidän pakarat on niin iso lihas, meidän pohjekki on yllättävän iso lihas siellä. Eli keskitytään, mutta siis kyllä se ymmärtää tavallaan, koska entistä aikaa kehenrakentajat tuolla Golden Eralla, niin se oli vähän sellainen yläkroppapainotteista, ja kehonrakennus lajina onkin illuusio perustuva laji, että halutaan se vyötärön kapeeksi, olkapäät leveiksi ja kädet niin isoiksi, ei haluta liikaa massaa tiettyihin paikkoihin. Yläkroppa on vaan yksinkertaisesti ja kädet eritoten on tärkeitä siinä kehonrakennuksessa. Joo, elikkä ja sitten päästään vaan tuon yläkropan niin balanssiin, elikkä meillä on kaksi liikettä yläkropalla, semmosia niin työntäviä. Se on leuaveto, ei sorry. Penkkipunnerus ja sitten pystypunnerus. Kun suurimman osan ihmisellä on jo tämä etulohko on suhteessa liian vahva ja liian hermottunut. Ja verrattuna meidän takaosastoon, trapseihin, takaolkapäihin, kaikkiin niinku tuolla yläselkään niinku latseihin nähden. Koska jos me ajatellaan niinku meidän normielämää, kun me ollaan täällä näin, mitä me tehdään? Me tehdään ihan kaikki. Tämä kaikki edestäpäin, jolloin meidän etuvainen lihakset on paljon aktiivisempana meidän niin, yläselän lihakset. Ei tee lähdekään niin paljon töitä, josta johtuen sitten pikkuhiljaa meillä rupeaa niin kuin meidän yrittimme tänne eteenpäin. Ja varsinkin, että 500 me rupeaa mennä kasaan vielä täältä. Niin olisi vähintäänkin fiksua korjata tämä lihastasapaino täältä kuntoon. Eli meidän pitäisi melkeinpä tehdä enemmän yläselkää, lavalla ja takaolkapäitä. Latseja, kun me tehdään noita työntäviä lihaksia. Ja tää on niinku totuus suurimman osalla ihmisistä. Ja tää ohjelma vaan pahentaa sitä, koska me tehdään edelleenkin enemmän niitä työntäviä liikkeitä, mitä me tehdään vetäviä. Ja leoveto ei varsinaisesti ole mikään paras liike tuonne lavan lähentäjille. Se on hyvä liike latseille ja niin poispäin. Kyllä se ottaa sen lavan lähentäjille, mutta ei läheskään yhtä hyvä kuin niitä soudut. Tai varsinkin facepullit tai bandpullapartsit sitten. Eli ehdottomasti niitä ottaisiin siihen mukaan jotain päälle pullapartsia, että saataisiin olkapäiden ryhti pidettyä kunnossa. Ja tää pitää sitten meidän terveenä loukkaantumisen riskin pienempään, että pistetään pidempään jatkomaista treenasta. Aina kun meillä tulee loukkaantuminen, niin me joudutaan ottaa takapakkia, joudutaan odottelemaan päästä taas kovaa treenaamaan. Ja sitten siinä on sellainen ongelma, että jos vaikka se olkapää tulisi sieltä uudestaan kuntoon, me ollaan sillä, ei vitsi, me pystytään taas treenaamaan, mennään tekemään samalla lailla, me ollaan edelleen siinä tässä ryhdissä kasassa, se loukkaantuu sieltä uudestaan. Nimimerkillä kokemusta on. Ja kannattaa näin pitää mielessä, kun suunnittelee itselleen ohjelmaa tai noudattaa tätä ohjelmaa, että ryhti on erittäin erittäin tärkeä tässä hommassa. Okei, ryhti ei kasvata lihasta, mutta se pitää sun paikat terveinä. Ja kun sulla on paikat terveinä, sä pystyt treenaamaan kovempaa, sä pystyt treenaamaan pidempään. Yleensä se ei ole se kaveri, mitä saa voimaharjoittelussakaan, joka on se vahvin niin luontaisesti, vaan se joka on niin vahvin niin genetiikalta, vaan se on yleensä se joka on pystynyt treenaamaan pisimpään niin loukkaantumatta. Tai kun on pystynyt loukkaantuminen, on pystynyt palaamaan takaisin sieltä. Koska loukkaantuneena sä et pysty kehittymään eteenpäin, sä korkeintaan pystyt ylläpitämään sitä voimatasoa tai lihasmassatasoa siellä, mitä sulta sä oot päässyt luomaan. Yes. Elikkä siinä olikin vähän niitä parannusehdotuksia ohjelmalla. Niin kuin sanoin, frekuenssi on erittäin hyvä. Enkä mä tuosta 3 kertaa kyykkyy viikossakaan niin samalla metodilla, samat toistot, samat niin sarjamäärät rupeaa sen kunnossa. Koska ei tätä ohjelmaa tarkoitus tehdä hirveän pitkään. 3 kuukautta tai siitäkin pidempään, jos pystyt lypsämään sitä eteenpäin. Otat kaikki gainsit, mitä saa, mutta ei missään edes ole sellainen mitä sä pystyt vuoden eteenpäin tekemään. Totta kai, ei se tarkoita, että jos sä heti eka treeni, missä sä et saa lisättyä painoa siihen tankoon, niin sun pitäisi kannattaa jättää tämä ohjelma. Ei, vaan tee sillä tavalla, että jos sä oot vaikka 4 kertaa 10 100 kilolla, sä lisät siihen 102,5, sä oot 4 kertaa 8. Sä yrität saada 4 kertaa 9, 4 kertaa 10. Jos sä et saa sinne 4 kertaa 10, sä voit tehdä sille, että tiputat 10% painosta, eli sulla on sitten 90 kiloa, sä lähdet sieltä uudestaan nousemaan ylöspäin, ja sitten kun sä pääset siitä sun vanhasta tallista 102,5 kiloa pois, niin sä päästit 105 kiloa jieni ja päästi jatkamaan sitä kehitystä. Ja tässä ohjelmassa kannattaa ehdottomasti syödä. Sanoisin, että ei ole todellakaan mikään niin dieettiohjelma. Niin miinuskaloreilla sä et pysty tätä ohjelmaa tekemään tai pystyt tekemään, mutta sä et tukeittymä sinne optimaalisesti. Yksi sellainen parannusehdotus on myös, kun puhutaan yläkropan niin tasapainosta, on myös alakroppa. Eli kyykyt ei ole missään nimessä hyvä takareisin kasvattava liike. Jos sä olet niin tasapainoisen fysiikan, niin sä treenaat myös niitä takareisiä.
Eli mä tekisin jotain reenikoukistuksia, jos ei minkään muun takia, niin polven terveyden kannalta. Eli on tärkeää, että meillä on aktiiviset, vahvat takareenit. Ja tietenkin niin kuin pohkeitakin on ihan hyvä treenata. Mutta tässä aika pikkuliä tulee noita liikkeitä lisää. Ja sitten joka kyseinen Arnoldin kultaista kutosesta. Ja niin kuin mä sanoin, että tässä videossa arvostellaan just nimenomaan Arnoldin kultaista kutosta, ei kultaista 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vaan kultaista kutosta. Ja se onkin hyvä, niin hyvä semmonen piikkaus. Ja sit sekin, että jos sä oot pitkään aikaa tehnyt jotain ilavitkutus, viisijakoisia ohjelmia ja tämmösiä, sä oot niinku junannut paikallasi, niin voi olla jo hyvä niin kokeilla tämmöstä hyvin yksinkertaista pelkistettyä ohjelmaa ja katsoa, jos me saatais sillä niinku sitä gainsia uudestaan käynnistettyä. Niin kun sanoin, että sun tarvitsee ikuisesti tehdä. Jos sä teet 3 kuukautta tunnollisesti tämmöstä ohjelmaa, sä syöt hyvin, sä lepäät hyvin, niin mä sanon, että suurin osa ihmisistä saa sillä paljon enemmän gainsia, mitä ne vois ikinä voinut kuvitellakaan, että ne tulee saamaan tuolla. Versus sitten, että me teemme tässä 15 sarjaa rintaan sinne yleisötreenissä, periaattaisi viikko sitten eteenpäin. Ja sitten voi ajatella, että 6 liikettä per treeni, että on ihan tosi helppo. Jos sä oot ikinä kokeillut tätä ohjelmaa vetää niin kuin kunnolla, sä tulet tietämään, että se ei tule helppo. Sä teet tänään niin kyykyn 4x10, sä oot just tehty, niin sun pitäisi tehdä ylihuomenna uudestaan se isommilla painoilla, se ei ole, helppo. Ja noin. Eikä sinun lyhyesti ja ytimekkäästi vähän Arnoldin kultaista kutosta niin selitettynä tai arvosteltuna. Ja mä tiedän, että siinä ei varmastikaan tullut kaikkiin kysymyksiin vastattua, mutta ei se mitään. Mä kävin sen verran läpi, mitä mä muistin tästä ulkomuistista. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, mä olisin kiitollinen, että tykkäsit siitä. Jos sä tilannut kanavan, mä olisin kiitollinen, että tilas mun kanavan. Jos sulla on kysymyksiä liittyen harjoitteluun, ruokavalioon tai ylipäätään, niin kysymyksiä, niin kysykää, niin mä vastaan mielelläni. Mä tein hyvistä kysymyksistä myös videon. Ja kuten yleensä, I'll be back.